mä oon aina vanhempi vielä. Mm. 1,5 vuotta. Joo. Mä oon aina ukko vanhempi. Mm. Voisin tehdä nyt vaikka soitti kuulun. Sitten hän mulle tiittiä. Otaisit se mulle pikku irti tiittiä. Sulla alhaalla voisi olla. Jos et sä ite hakisi. Meillä oli eilen täällä tää hopeaa juhla ja esitti äiti performanssi. Ja sit mä menin hakemaan Helenaa Mäntsälästä ja sit kun mä tulin takaisin, niin tupa oli niin kuin sauna ja ihmiset oli aivan täynnä ja koko se iso porskettu oli mennyt loppuun melkein ja sitten lapset, jotka ei syönyt sitä, niille piti äkkiä ruveta vääntää kalapuikkoa ja makaronia. Sitten Mika kysyi, että no miltä se tuntuu, ja mä sanoin, että on 1,5 tuntia, että en mä sanonut mitään vastata, että mä oon 1,5 tuntia ollut niin kuin itteni ulkopuolella. Hän sanoi, että sä oot ollut ekstaasissa. Ja sitten yhtäkkiä niin puolet väkeä niin kuin lähtee pois jo ja kuka mahtuu mihinkin autoon. Ja semmoinen olo, että kun Hesas tullaan susirajan taakse, niin kun oli liukkaat kelit, niin on hirveä kiire päästä turvalliseen aikaan takaisin niin kaupungin valoihin. Ja sitten nämä oli viidennet juhlat 2 kuukaudessa ja tuntuu siltä, että viinavarasto vaan kasvaa. Se on ilmeisesti tämän ikäisten, niin kuin, mitä mä sanoisin, toiveajattelu, että tuodaan viinaa aina enemmän, mitä pystytään juomaan. Ja nyt tämä seuraava päivä on tietenkin tämmöistä haljua asioiden paikalleenpanoa ja toisaalta niin kuin huojentavaa, että nyt taas voi aloittaa uuden elämän ja tehdä töitä. Siinä Ylen elävän arkiston näissä yhteisössä. Niin, yhteisön eläminen on vaikeampaa kuin ehkä tämmöinen hyvin perhekeskeinen omassa asunnossa eläminen. Sanoit sinä ja sitten toisen kommunin yksi tyyppi. Silleenkin voi nähdä, että ei sitä täysin myöskään romantisoitu ja sanottu, että miten se olisi nyt. Joo. Vaan ruusulla tanssimista ja ihanaa idylliä. Siis onhan se, niin kuin siis, että menee vastavirtaan niin kuin kuitenkin siis, että, siis sitä asumisen ja olemisen mallia, mihin meidät on ehdollisettu, niin totta helvetissä se on raskaampaa. No, mutta onko se vielä... No, ei se nyt niin hirveän tavalla, että onko se enää vastavirtaa? No, tuossa puhuttiin, että silleen joo, että silleen lainsäädäntökään ei sitä vielä niin kuin puolla tai kiinnosta riittävässä määrin. Että yhdessä asumisesta saattaa niin kuin vaikka kämpiksen tulot jossain yhteyksissä vaikuttaa toisen kämpiksen tukiin. Joo. Jossain, mutta sitten ei välttämättä oikeuta etuuksiin, mitä niin, yhdessä asuessa niin kuin parisuhteessa niin, voisi saada tai niin, muuta. Ja tämmöiset ASP-lainat, niin ne on saatavissa yksittäisille ihmisille ja ne voi yhdistää sitten puolison kanssa. Joo. Mutta jos yhdessä haluaa jotain ostaa, niin on sekin mahdollista, mutta se on vähän ehkä hankalampaa tai sitten pitäisi ehkä perustaa jotain asukasosakeyhtiötä. Ja Osuuskuntaa tai... Niin, mutta kuitenkin pitää olla tällainen juridinen yksikkö, että se on tämmöinen.
Kyllä se silleen on vielä vastavirtaan. Joo. Ja meillä se on niin kuin, siis pelkästään tuossa Marineimessa huomaa, että vuokrellaolo on jo niin kuin, siinä paikalla niin vähän semmoista vastavirtaista. Tai, niin et, kaikki omistajia. Joo. Niin joo. Siinä on pari naapuria, jotka kyllä niin kuin, suhtautuu meihin kyllä aika nuivasti. Suurin osa on aika kyllä myötävielisiä ja kivoja. Ja siis, kun me ollaan kivasti otettu myös yhteyttä heihin. Mm.